Joo, yritetään tuossa kaivuria nyt vielä hyödyntää edelleenkin, kun se on kiinni. Ja tässä on tontin isoin kuusi aikanaan oli, ja tää on melko iso. Ja en mä tätä kantoa yritä vielä poistaa tästä, vaan pitäisi saada näitä. Tuossa on yksi kivi, mä kokeilen, jos se heila tai sitä irti. Se voi olla niin iso, että se on ton kannon allakin. Mutta nyt mä saisin täältä näitä juuria pois vähän kaivettua. Niitä ei kauhalla saa tuolla maansiirtokauhalla, että tuolla kaivurilla voisi ehkä yrittää niitä kiskoa vähän irti sieltä. Ja kaivaa tästä vähän ympäriltä, kokeilla, missä niitä juuria on. Noin on siitä inhottavia kanssa, että niihin tällä kauhalla nää törmäilee. Silloin kun silloin tasoittelee tätä, niin on aika inhottavia. Saisi ne pois siitä, ja sitten olisi tarkoitus myös täällä vähän tätä kivikasaa nyt siirtää sen verran, että vedän noi tuolta pois. Pistän ne tähän näin, että sais kaivettua tuo pöpelikön pois, ja pitäis näitä vanhoja hirsiäkin tästä ruveta sahailemaan pois. Ne on aika pehmeitä, että niiden lämpöarvo on aika pieni, mutta aina niistä jotain lämpöä tulee. Ja muutenkin ovat niin rumiin siinä, on siinä jo muutaman vuoden. En tiedä sitten, onko muuta hyödynnettävää kaivurille tällä kertaa. Sitten täytyykin jo vaihtaa taas maansiirtokauha takaisin, niin pääsee tuomaan maata tähän lisää. Kylläpäs tuulee taas. Joo, täytyy hakea kaivuri ja kaivaa nuo juuret tuosta ensimmäisenä. Niin, Seletoni tuossa kyseli, että mikä on ton ulottuvuus. Mä en ole sitä koskaan itse mitannut, niin mitataan sekin nyt sitten tässä samalla. Se onkin enemmän mitä mä itsekään kuvittelin. Eli 3 metriä 40 senttiä on toi maksimiulottuvuus, jos mitataan tuosta kaivurin tukijalasta. Jos uskaltaa kaivaa ilman niitä, niin on sitten vähän enemmän. Mutta eli 3 metriä 40 senttiä on ulottuvuutta. Thank you.
Thank you.
Niin. Nyt on kaivurin osalta taas hommat tehty ja tuolla maasiutokauhalla sitten tulla vähän tasoittelemaan maata. Kaivurilla se on vähän hitaampaa. Osaava mies tietysti. Saa sen kaivurillakin nopeasti. Mä oon tämmönen harrastelija, että tuolla maasiutokauhalla onnistuu paremmin. Tää täytyis muutenkin maata tuoda vähän lisää, mutta toi monttu tosta täyttää. Sillä saa noin kivet siirrettyä pois. Pitäis yrittää lajitella sitten, tuolla kasassa on kiviä vähän. Tämähän luu. Tää on ihan selvästi sahalla sahattu. Niin, no ja se on vanha. Mm. Tähän on saatettu heittää, kato, raatoja. Mut miksi on tälleen sahattu? No, en mä tiedä. Silloin on voinut olla joku merkitys. Se on voinut olla jossain. Se on todella vanha. Oh!
Tuohon nyt jäi vielä hommaa, mutta jatkukoon till huomenna illalla. Mutta tää tuli nyt tasoteltua ja on siinä pari pientä kivennykärettä, pitää kertaa vielä ne käsin pois, mutta onpahan sitten tuonkin kannon irrottaminen hiukan edistynyt. Siinä oli kivi oli tosiaan sitten vähän isompi kuin, ja on vieläkin sitä siellä, että toi kanto kietoutunut sen ympärille. Mutta joo, jossain vaiheessa tää puretaan tää puukatos. Ei tänä vuonna eikä ensi vuonnakaan varmaan. Että lähivuosina joka tapauksessa sitten toi täytyy toi kantokin irrottaa siitä. Samoin täällä kans toinen kanto. Ja tästä täytyy näitä juuria kans ruveta repimään irti pikkuhiljaa. Ja se siitä sitten irtoaa aikaan päin. Joo. Popkätti oli taas apuna hommassa, mitä ei käsin olisi voinut tehdä edes. Mutta ei ole siinä juuret enää haittana.